oikein mukavaa, tai en tiedä, onko tämä nyt niin mukavaa iltaa, kun noita uutisia tuossa kattelee, niin aika synkältä vaikuttaa. Pitää laittaa varmaan tämä tuonne televisioni näkymään. Televisioniin näkymään tonne noin. Johan tänne tuli, että nyt livenä kanavallasi, iltalive. On se hienoa, että tulee. Mistäköhän mä nyt? En, nyt mä painoin jotain väärää nappulaa taas. Tää on jokseenkin ärsyttävää, että mökin kuvaa pitää painaa. Tuolta pitää valita sitten YOTube. Painan taas väärää nappulaa täällä. En mä halua mitään. Miten mä pääsen YOTubeen? Täällä on näitä tällaisia rahastusnappuloita näissä nykyaikaisissa telkkarissa. Terve! Siis niinku Elisaa ja Netflixiä ja tällaista ihan sellaisia. Hei, mikä täällä menee? Space Shuttle Columbia Tragedy. Joo, kyllä. Mites tää Viheraho hakusanalla? Viheraho, Pasi Viheraho eduskuntaa. Sellainen löytyy tuolta. Niin sehän on minä. Tätä herraa kun äänestätte, niin saatte oikeasti päätöksiä, mitkä ei ole ainakaan EU-myönteisiä. Nyt olisi hetki tässä aikaa, niin kuin mahdollista, kun en tee mitään järkevää. Niin nyt voisi kysyä, jos kiinnostaa siis. Siis niin kuin jotain niin kuin järkevää. Luotan enemmän Pasiin kuin nykypäättäjiin. Kiitos luottamuksesta. Mä oon muuten miettinyt Uniperi-hommaa tossa, että miksi tällaisia pörssihimmeleet ylipäätään pitää viritellä tänne. Siis, nämä pitäisi oikeasti olla valtion hallinnassa. Jos me oltaisi oikeasti siellä 70-luvun, jotkut sanoivat, että se olisi kommunismia. Kommunismia, sosialismia, sun muuta. Jos me oltaisiin siellä, meillä ei olisi tällaista ongelmaa. Mitä olet mieltä tämän päivän uutisista? No uutistahan on monennäköistä, joo. Uutista on monennäköistä ja mä olen sitä mieltä, että se NATO-hakemuslappu olisi pitänyt jättää laittamatta ja Suomen olisi pitänyt pysyä täysin puolueettomana. Ja Suomen ei olisi pitänyt lähettää mitään tarvikkeita tonne. Tästä tulee pitkä hommeli. Mikä nyt olisi, jos olisi sellainen kristallipallo, niin olisi kyllä helppo siitä katsoa, että mikä olisi järkevin vaihtoehto. Mutta kun ei sellaista ei ole, niin se on vähän hankalaa. Mutta en mä ainakaan mitään, mä haluaisin olla rauhassa täällä kuitenkin, että se on se mun päämäärä. En mä sitten tiedä, mitä nämä muut haluaa. Että haluuks ne sitten kenties jonkun konfliktin tänne vai mitä, millä tämä homma sitten pitäisi hoitaa. Ei kai me nyt sentään minnekään petsamaan. Toi on vähän, en mä mitään tuollaista konfliktia hyväksy, mutta siis minkäs takia nyt ihan oikeasti, hei 2012 vuodesta asti on säädetty siellä aika niin kuin pahallakin tavalla, niin minkäs takia se ei ole ketään kiinnostanut. Että mikä siinä nyt sitten on, että se nyt sitten alkoi kiinnostamaan, kun sinne suuri ja mahtava meni.
Ja mä en ihan aina ymmärrä tätä kaikkea, tätä maailmanpolitiikkaa. Se johtuu varmaan siitä, että mä ajattelen sillä vanhan liiton ajattelutavalla. Vanhan liiton ajattelutavalla, mutta en tiedä. Täällä on lämmintä, vaikka kuinka lämmintä on. Täällä on varmaan 15 lämmintä. Mä ajattelin, että mä lähden vaunua. Voit olla, että mä vielä lähdenkin tässä. Vaunuun liikuskelemaan, mutta mulla on vielä pari juttua tossa, mitä pitää tehdä parin tunnin päästä meen, jos mä meen. Tää juttu ei edellytä mitään ihmeellisempiä hommia. Nyt loppu ne hyvät kahvit. Eli kolmas paketti, tai toinen paketti, siis kolmas paketti on nyt juotu ja neljäs paketti avataan huomenna, katsotaan minkälainen siitä tulee. Mä just mietiskelin, että mun pitäisi oikeasti tänne mielipide muuttuu, kun tulee reissu Siperiaan. Niin, en tiedä. En tiedä sitten. Saanko kysyä, niin kuin mikä mielipide? Se jäi nyt vähän epäselväksi, se mikä mielipide. Ilmeisesti sä oot sitten ollut siellä Siperiassa, kun sä tiedät sen vaikutukset. Niin, tää on just tätä. Mä olen sitä mieltä, että Suomen kansa ensin. Mun mielestä näiden asioiden parantaminen pitäisi aloittaa niin kuin täältä ja sitten kun täällä on hommat. Sitten on muuten sanottu jo oikeasti 20-30 vuotta, että aloitetaan ensin täältä ja sitten kun ollaan saatu täällä valmista, niin sitten jatketaan muualle. Putinin fanit. Kukas täällä fanittaa Putinia? Olisiko se? Sekin olisi hyvä tietää. Joo. Tai just, muistatteko ihmiset, oletteko lukenut historiaa, niin 30-luvulla oli justiinsa tuollainen niin kuin vastakkainasettelu homma, että silloin alettiin niin kuin fanittamaan tiettyjä tyyppejä ja nämä tyypit saneli, miten mennään ja tehdään ja siitä ei nyt välttämättä seurannut ihan välttämättä niin kovin hyvää. Et nyt jos täällä aletaan fanittaa liikaa Pekka Haavistoa ja Sanna Marinia ja näitä muita ja sitten näitä komppanioita, mitä tuossa eduskunnassa nyt sitten ne hiihtelee heidän perässään, niin siitä ei välttämättä niin kuin seuraa hyvää. Joo, kyllä, just noin, Ormari. Sä alat ole asian ytimessä. Jatka samaan malliin. Mä en välttämättä jaksa aihetta käsitellä. Mennään sillä, että sä oot mieltä ja tällä mennään. Mä menis näin. Niin. Tää on just, kun ääripäästä ääripäähän mennään, niin se on sellaista. Mikä tupelakko loppunut? Kuka on lopettanut tupelakon? Sinä vai? Ahaa. Ei tässä oikeastaan mitään sellaista tiivistelmää nyt ole. Katsele pari vuoden videot tossa, niin varmaan se sit siinä selkenee. Näkyykö tää mitenkään? Näkyyhän toi ihan hyvin. Hei, tässä oikein pari Lapin reissua on varmaan tässä 5 vuoden aikana tehty ja asuntovaunu on tullut ja niin.
Ei se välttämättä tollonenkaan ihan kannata kyllä, että en mä. Mä luulen, että äänestämällä Pasi Viherahoa ja muita, tää alkaa olla kans vähän kulahtanut sanota kansallismielisiä. Sellaista sanonnasta tulee mieleen niin kuin sisällissota ja jonkunnäköinen päättää. Suora kansanvalta olisi hyvä. Mäkin kannatan oikeasti sitä suoraa kansanvaltaa, mutta sitten taas toinen ääripää on, siis se ei välttämättä ole niin kuin se suora kansanvalta kaikissa asioissa ihan semmoinen hyvä. Mutta mun mielestä kaikissa suurissa asioissa pitäisi järjestää kansanvaalit, että kansa päättää asioita. Esimerkiksi näitä tällaisia NATO-hommeleita ja mitä näitä nyt sitten on. Muista sitten tehdä Pasi vaalikiertueen vaunulla. Mä en tiedä, onko mulla rahaa lähteä tekemään vaalikiertueen. Kyllähän mä lähden tekemään vaalikiertueen. Sehän on ihan selvä, jos vaan jostain tulee avustusta. Sitä jonkunnäköinen vaaliavustustili täytyy muuten katsella tuossa. Täytyy perustaa yksi yhdistys. Haluan korostaa sitä, että näin tekee muutkin ehdokkaat. Eikä pelkästään Pasi Viheraho perustaa yhdistys, mikä on pelkästään vaaliavustusyhdistys ja tällaiset vaalilahjoitukset ei ole sitten veronalaista tuloa. Niillä voisi sitten ostella kaikkia vaalimainoksia ja tällaisia juttuja. Sanon tämän sen takia, kun täällä meidän keskuudessamme on aina joku henkilö, mikä sanoo, että Kelaa kusetetaan. Mutta kun se menee yhdistyksen piikkiin ja se sitten hoitaa ne asiat, niin sitten sitä kautta voitaisiin saada sitä vaalitukea tehtyä. Ja näin tekee oikeasti kaikki muutkin. Niin silloin se on täysin hyväksyttävää ja laillista toimintaa. Täytyykin laittaa se työn alle tuossa, että homma lähtee rullaamaan asianmukaisesti sitten eteenpäin, jotta voisimme päästä sinne eduskuntaan. Niin, toi oikeasti tollainen ihan viimeensä viety kansanvalta. Sveitsissähän kaiketi sellainen on, ilmeisesti se jopa toimiikin siellä, mutta ei se ihan kaikissa asioissa mun mielestä ehkä välttämättä ole se kaikista paras vaihtoehto. Koska ihmisten ei pitäisi päästä päättämään semmoisista asioista. Tai siis, tämäkin on taas väärin sanottu. Siis semmoisten ihmisten, mitkä ei tiedä jostain tietystä asiasta jotain, ei pitäisi päästä päättämään asioista ennen kuin he ovat kysyneet sitä joltakin alan asiantuntijalta ja mielellään vielä usealta sellaiselta. Ja se on se mun motto ollut aina, että jos mä en jostain asiasta tiedä, kuten esimerkiksi mä oon ollut tuolla kuntaehdokkaana ja kaikkea tällaista, eihän mä mistään kaavoitusasioista käytännössä tiedä, hölkäisen yhtään pöläystä. Mä en tiedä niistä mitään. Niin miten mä voin itsenäisesti päättää asioista niin, että se on kuntalaisille hyväksi, ellei mä tiedä niistä asioista mitään. Silloin tietysti kysytään asianmukaisesti joltain. Sitten täältä tulee Ormarilta tulee kysymys, miten ihminen, joka on ulosotossa ja ei kykene edes hoitamaan omia asioitaan, voisi hoitaa eduskunnassa meidän yhteisiä asioita? No, Ormari katsos kuulos nyt sitten, kun se ulosotto on semmoinen juttu, että sitähän on, suomalaisiahan on useita satoja tuhansia, tai kymmeniä tuhansia ainakin, ellei useita satoja tuhansia. Ihan niin kuin sellaisia työtä tekeviä ihmisiä niin on niin kuin ulosotossa. Niin
olisiko sitten vähän järkevämpi muuttaa näitä asetuksia ja lakeja niin, että ihmisiä ei päätyisi niin paljon ulosottoon, että he voisivat jotenkin selviytyä taloudellisesti näistä tällaisista tilanteista, niin onhan se nyt vaan semmoinen juttu, että olisi se hyvä olla siellä eduskunnassa sellaisia ihmisiä, mitkä on niin kuin senkin puolen nähnyt ja joutunut kokemaan, koska olisi hyvä tehdä sellaisia lakeja ja asetuksia ja hoitaa tätä maata niin, että olisi mahdollisimman vähän näitä ulosotossa olijoita. Ja näitä ihmisiä, mitkä eivät kykene omia sähkölaskujaan edes hoitamaan nykyisin, niin olisiko syytä hoitaa sitä politiikkaa niin, että nämä ihmiset pystyisivät hoitamaan niitä velvoitteitaan. Tällainen tapaus, eli siis kyllä sinne eduskuntaan tarvitaan lääkäreitä, sinne tarvitaan entisiä asunnottomia, sinne tarvitaan entisiä vankilassa olijoita, koska aivan selvästikään nämä päättäjät hän ei tiedä, ja tuskin siellä on kysytty kauhean paljon asiantuntijoilta niin kuin ohjeita joku asunnottomuuden hoitoon tai kriminaalipolitiikan jälkihoitoon tai johonkin muuhun tällaiseen asiaan, mikä muuten tulee yhteiskunnallisesti muuten aika kalliiksi. Se tulee aika kalliiksi se jälkipyykki, mikä siellä on, ja sehän se vasta kalliiksi muuten tulee, kun yleensä on se vankilakierre, ja sitten sinne halutaan, tai ei sinne varmaankaan haluta, mutta ajaudutaan uudestaan vankilaan, niin sehän se oikeasti kalliiksi tulee. Ja sinne nimenomaan tarvitaan sellaista maalaisjärkeä, eikä korkeasti koulutettuja pelkästään. Sinne sit niitä tarvitaan, ja maanviljelijöitäkin tarvittaisiin sinne eduskuntaan, ja sinne tarvittaisiin oikeasti semmoinen pieni läpikatselmus koko Suomen kansasta. Sitten se saattaisi niin kuin jotenkin toimia silleen niin kuin tasapuolisemmin tämä kyseinen laitos sen takia, että jos vaan päätökset tehdään tietyllä tasolla, niin siinä se onkin sitten vähän huono homma. Joo, Pasi Viheraho siis eduskuntaan hoitamaan teidänkin asioita, niin Suomi on parempi paikka olla ja elää. Ensimmäinen tubettaja eduskuntaan, ajatelkaa minkälainen meriitti olisi tässäkin hommassa. Olen ensimmäisien tubettajien joukossa, en nyt ensimmäinen ole ollut, mutta kyllä mä varmaan ensimmäisen 100 joukossa ehkä olen, jos sellainen tilasto jostain löytyisi, niin jospa olisin sitten myöskin ensimmäinen tubettaja eduskunnassa, niin kyllä minä sitten mielelläni esittelisin teille paikkoja siellä ja varmasti näitä uimahalliosastoja ja mitä siellä on, niin niitä kansalle näytettäisiin, koska kansahan sen lysti maksaa, niin kansallahan tulee olla oikeus nähdä, mitä siellä. Totta kai se on turvallisuusosastosta kiinni, että saako näyttää, mutta semmoinen tapaus. Eikös Tynkkynen ole tubettaja? Joo, kyllä se on, mutta ei se ollut tubettaja ennen, tai en ole varma, mutta oletan, että hän ei tubettanut ennen kansanedustajan luottamustointaa. Mikä se muuten on? Onko se luottamustoimi vai mikä se virallisesti ottaa? Mutta kuitenkin. Joo, ja onhan siellä Harkimokin. Pätkiä. Harkimokin on tubettaa, ja onhan täällä näitä tubettajia, mutta
senhän päättää sitten kansalaiset tässä. Et minä nyt olen sitten vähän niin kuin siinä kahden vaiheella, että kun en tiedä, ei ole mitään mahdollisuuksia tehdä tilastoja eikä kyselyitä, kun tuota ei ole esimerkiksi Facebook-mainontaa varaa harrastaa, niin minä laittaisin kyselyn Facebook-tiettyille alueille, että äänestäisitkö Pasi Vihkunta vaaleissa? Kun nythän on niin, että sen vaalipiirin hän saa valita. Eduskuntavaaleissa vaalipiiri, ei minun tarvitse todellakaan olla Hämeen vaali tai Päijät-Hämeen vaalipiirissä. Mä voin olla vaikka Pirkanmaan, mä voin olla vaikka tamperelaisten ihmisten ilona esimerkiksi ehdokkaana tai Helsingissä tai Uudellamaalla tai ihan missä vaan. Toki rahahan tietysti vaikuttaa taas siihen, että täytyshän siellä sitten käydä vähän vaalityötä tekemässä ja vaalimainontaa pitäisi päästä tekemään, mutta semmoista, se vaalipiirihän voidaan valita ennen ehdokkaiden asettamista, että teoriassahan Pasi Viheraho voisi olla vaikka tamperelaisittain ehdolla tuolla noin. No, Tynkkynen on tupettanut ennen kansanedustajaksi pääsyään. No se on sitten se on, ei olisi Pasi Viheraho ensimmäinen. Joo, näin se menee kuulkaas tämä homma tässä ja tarkoitushan on siis päästä muuttamaan tätä Suomea parempaan suuntaan, koska kyllähän tämä muutosta tarvitsee, todellista muutosta. Ja täällä on paljon asioita, mitkä esimerkiksi justiinsa toi sosiaalitukien tämä kannustinloukku. Siitä pitäisi ihan oikeasti päästä eroon. Se tulee tosi kalliiksi, se tulee kalliiksi veronmaksajille, plus että se tulee käytännössä kalliiksi tuen saajallekin. Ajatelkaa, Suomi on sellainen maa, että täällä ei kannata ottaa työtä vastaan. Ja mä en nyt puhu sitten siis todellakaan itsestäni, vaan hyvin monesta sadasta tuhannesta muusta suomalaisesta. Ajatelkaa, työtä ei kannata ottaa vastaan. Siis monessa tapauksessa tulee semmoinen tilanne, että jos menet pätkätöihin, niin siinä käy sellainen juttu, että sä saatat hävitä, saatat saada vähemmän rahaa, kuin että makailet tuilla. No se on, Jarkkikin sanoo sen, että siinä ei ole niin kuin minkäännäköistä järkeä. Siinä ei ole järjen pienentä hiventäkään siinä hommassa. Mutta se, että jos sit muutettaisiin vaikka silleen, että sä voisit tienata, tonni kuulostaa isolta rahalta, mutta se ei oikeasti nyt tänä päivänä kyllä se tonnikaan mikään kovin kummonen. Rata sen tonnin noiden tiettyjen tukien päälle. Se kansalaispalkkakin tietyllä tavalla olisi hyvä, mutta sekin, että tuleeko siitäkin sit kannustinloukku, että onko sitten ihmisiä, mitkä haluaisi vaan makailla. Sitten toinen vaihtoehto tietysti olisi se, että tehtäisiin nuo tuet vastikkeellisiksi. Että ei mulla olisi mitään sitä vastaan, että jos mä tässä niin kuin eläkkeellä olen, työkyvyttömyyseläkkeellä olen, niin jos joutuisi pari päivää viikosta tekemään töitä, niin se ei välttämättä nyt huono asia olisi. Tonni ei riitä varsinkin, jos vuokra on kova ja hinnat korkeat. Mä tarkoitinkin, että tonni näiden nykyisten tukijuttujen päälle. Et pitäisikö se toimeentulotuki nostaa sitten jonnekin, nythän se on joku 540, niin pitäisikö olla pitäisikö se olla tonnin se toimeentulotuki? Kun toimeentulotuellahan saa sitten siihen päälle saa vuokran ja siihen saa sähkön ja siihen saa
terveydenhuollon, niin pitäisikö se toimeentulotuki olla sitten tonni? Nimittäin kun tuolta ei enää taho ruokaa saada tuolla rahalla, kun sillä rahalla pitäisi vaatteet hommata ja sillä pitäisi ruoka hommata ja kaikki, niin siinä se on se oikeasti se hommeli. Mutta noi opiskelijatkin on sitten oma lukunsa, nehän on Suomen tulevaisuus, ne tuo kuitenkin Suomeen jossain kohtaa sitten aika paljonkin osaamista ja veroeuroja ja kaikkea, niin onhan sekin kyllä oikeasti aika naurettavaa, että opiskelijoiden pitää olla nälkäpalkalla vetää, tuolla menee opintotuki tai laina. Eikö se ole lähinnä tarkoitettu niiden välineiden ja tällaisten pyörittämiseen? Mä en ole itse asiassa, mä en tiedä, mun pitäisi toikin asia kysyä, että miten se menee, että mihin opintolaina, mihin se on niin kuin tarkoitettu, kun jos opintolainaa on, niin Kelasta et saa, jos tiukka paikka tulee, niin et saa mitään, kun vedotaan, että sä saat jotain tällaista, menee heikosti, niin et saa tukea ja näin poispäin, niin siinähän se ongelma sitten onkin. Joo, kyllä täällä Suomessa olisi paljon niin kuin oikeasti muunnettavaa ja tehtävää, ja sen takia mä tosiaan oon teillä nyt sitten tämmöinen iloinen, mukava vaihtoehto täällä muuten niin harmaalla poliittisella kentällä, että kun te kävelette vaan äänestyskoppiin, niin siellä lukee se SKE, Suomen kansa ensi, ja sitten siellä lukee se Pasi Viheraho, niin sitten katsotte sen numeron, mikä siinä Pasi Viherahon perässä on, niin sitten mennään sillä. Ja mun mielestä sitten sanotaan nyt joku henkilö, mikä on ollut vaikka 10-15 vuotta töissä ja nyt iski joku kriisi päälle. Se on ostanut auto ja se on ostanut, siis niillä itse työllään ansaitsemillaan rahoilla, niin se on talonkin ostanut ja sille tulee nyt sitten joku kiperä paikka ja se pyytää valtiolta apua ja hän ei pysty maksamaan kaikkia kuluja pois, niin Kela sanoo, että teidän pitää myydä talo tai auto pois. Niin musta se ei ole kohtuullista. Onhan se toki omaisuutta, joo, auto ja talo, mutta eihän nämä ole sellaista omaisuutta, mikä olisi niin kuin jossain sijoitusmielessä hommattu, tai sitten tai niin kuin auto, niin ei se nyt välttämättä ole ylellisyyttä. Kun se on kumminkin asumiseen tarkoitettu se talo, en mä nyt tarkoita, että jos se nyt joku kartano on, niin se on sitten vähän juttu erikseen, mutta jos se nyt on joku normi omakotitalo, niin ei sitä nyt välttämättä vielä kannattaisi vaatia, että teidän pitää tämä myydä, että te voitte tätä elellä ja näin poispäin. Niin kyllähän toi nyt ihan kohtuuttomaksi sitten menee toi homma. Kyllä täällä olisi paljon hommattavaa. Ai niin, tässä nyt täytyy sanoa, että onhan näissä järjestelmissä muutenkin veivaamista, että ihminen saa lääkkeet, niin pitää veivata se veroprosentti tuonne ylös. Niin sitten kun veroprosentti vedetään ylös, ja se on täysin laillista siis. Se on täysin laillista ja ihan sallittavaa toimintaa. Niin silloin lähtee sieltä veroprosentin mukainen ennakonpidätys ja sitten kun menee oma aika, niin se tulee veronpalautuksena pois. Mutta sitten kun on siellä niitä ulosotto niitä juttuja, niin sitten kun tulee se veronpalautuksena, niin sitten sieltä otetaan se ulosottojuttu ja sitten toimitetaan semmoinen todistus sinne Kelaan, niin taas se ei vaikuta yhtään mitään, että niin kuin Kela maksaa sitten näitä ulosottojakin tällä systeemillä sen takia, että saa ihminen ne lääkkeet. Et kun eläkkeellä olevinaan on mukamas niin paljon sitä, on mukamas sitä rahaa, niin ei saa lääkkeitä. Mutta kun tekee tuollaisen veroprosenttijippoilun, niin sitten saa ne lääkkeet. Ja se oli se olennaisuus tässä hommassa. Niin tässä nyt sitten sivutuotteena
valtio maksaa nyt sitten niitä ulosottojuttujakin tässä pois, että onhan tämä nyt ihan oikeasti aika käsittämätöntä. Tehdään tällaisia kaiken maailman himmeleitä tänne ja sitten se vaan tulee kalliiksi. Mutta siinä tietysti, siinä voidaan olla taas niin kuin montaa eri mieltä, että onko se oikein vai väärin. Moraalisestihan se on väärin, mutta onko moraalisesti väärin yrittää pysyä hengissä? Mä luulen, että jokainen, joka haluaa pysyä hengissä, tietynlaisia ratkaisuja, mitkä lakikirja sallii ja mahdollistaa. Mä itse olen sille, että pitäisi ne lääkkeet saada ja sitten jos oikeasti on pitäisi olla mahdollisuus elää sellaista terveellistä elämää. Se lukee muuten jo perustuslaissa, että niin kuin, ihmisarvosta elämää pitäisi olla, pystyä elämään. Joo, nyt ollaan otettu vähän velkaa. Joo, muutamia miljardeja taas on mennyt. Ja nyt sitten menee niistä muutamista miljardeista vähän sitä velkaa. Sekin on mun mielestä ihan käsittämätöntä hommaa, että miten tämä nyt tälleen menee. Plus sitten, että kun nämä tekemällä tekee, tämähän tiedettiin, että tämä sote-uudistus, sitä ei nyt vielä kukaan sanonut, mä veikkaan, että siihen palaa suunniteltua enemmän, niin mun semmoinen veikkaus olisi joku 1-2 miljardia. Toivottavasti riittää. Eli kun sanottiin, että se tuo säästöjä, niin mä veikkaan, että siihen palaa se 2 miljardia rahaa siihen hommaan, kun tämmöinen sote-himmeli tänne nyt suunniteltiin. Ja paluutahan tästä ei muuten sitten ole. Nythän täällä on jo kunnat myynyt näille hyvinvointialueille, nehän on ihan tulosvastuullisia yksiköitä nämä hyvinvointialueet, niin niillehän on myyty nyt sitten tätä omaisuutta, missä siis sairaaloita ja terveyskeskuksia ja tiloja, missä tehdään tätä toimintaa, niin, niin paluuta ei ole. Ja sitten nämä koko aika kehitellään sellaisia systeemeitä, että kukaan ei pysty tarkastelemaan. Niistä tehdään osakeyhtiöitä ja niistä tehdään kaikkia tulosvastuullisia yksiköitä. Ja heillä on hoitamisvastuu, mutta missään ei ole sellaista niin kuin vipua, että lainlaatija tai kunnanvaltuutetut tai kunnanhallitus tai kaupunginhallitus tai mitä näitä nyt onkaan näitä valvovia elimiä, pääsisi sen tarkemmin tarkastelemaan. Sieltä vaan niin kuin tulee lasku, että tämän asian hoitaminen on ollut tämä ja tämä maksaa tämän ja tämän verran, mutta missään ei kerrota sitä, että kuinka paljon on mennyt jonnekin ihmispalkkioihin tai itse työhön tai johonkin muuhun tällaiseen tekijään. Sitä ei pystytä tarkastamaan. Se vaan sitten yksityiseltä ostetaan joku tietty palvelu ja ne laittaa sen laskun. Mä vaan suuresti ihmettelen sellaista asiaa, että niin kuin tällaisia ostettuja palveluita pystyyn, että mitkä niin kuin valtion ja kunnan pitää tuottaa, tai nythän se on jatkossa hyvinvointialueen pitää tuottaa nämä terveydenhuoltopalvelut, mutta siis niin kuin, jos ne tehtäisiin valtiollisella tasolla nämä asiat, ja valtio itse hoitaisi nämä asiat, niin mun mielestä varmasti on halvempaa tehdä nämä asiat, kun että ne ostetaan jostain muualta. Mutta nythän nämä on sitten myyty nämä tilat täällä ja Tampereella kuulemma suunnitellaan vesilaitoksen myyntiä, että kohta siellä on vesikuutio maksaa 50 tai jotain tällaista. Ei siis niin kuin tässä nähdään esimerkki siitä, että ei opita mistään jutuista mitään. Et sähköverkot myytiin, muistatte kun Katainen sanoi, että sähkön hinta ei, tämä ei vaikuta sähkön hintaan millään tavalla. Niin, eihän se mitenkään vaikuta mihinkään. Näin se menee. Tällaisia oikeasti asioita minä vastuistaisin eduskunnassa. Minä en hyväksyisi sitä yksityistämisvimmaa, enkä hyväksyisi muuten sitäkään asiaa, että täällä koko aika niin kuin pörssi. Mä olen siinä mielessä mä olen vähän kommari, että
että hoidetaan itse näitä asioita ja päätetään itse omista asioista. Nyt ei anneta talousmarkkinoiden vaikuttaa tähän hommaan. Että kyllä kai se vesiraana nyt jumaliste oikeasti pitää olla kunnanhallinnassa, että siellä on kunnanjätkä duunissa, paitsi että teillä ei enää kunnanjätkä muuten ole duunissa, sekin on ulkoistettu varmaan. Se kunnanjätkä on saanut monoa perseelle jo oikeasti tuossa 2000-luvun alussa viimeistään, ja tässä painetaan menemään nyt sitten näillä jonkun pörssiyhtiön hinnoilla. Ja tämä on ihan väärä suuntaus. Tällaista suuntausta ei niin kuin pitäisi oikeasti olla kyllä olemassa. Se ei vie mihinkään hyvää. Se on nähty nyt oikeasti jo tuo Yleisradion jakelutekniikka, A-katsastus, muistellaan miten katsastusten hinnat muuten lähti tuossa mukavasti lipuun ylöspäin. Ja nyt on sitten toi sähköyhtiöhomma tuossa ja tiedetään mitä Caruna puuhasteli tuolla ja nyt sitten kun pörssi on kaasu ja sähkön hinta on vedetty jotenkin mukavasti yhteen, niin se hinta, sähkön hinta on nyt pompsahtanut. Jos sitten ei olisi tolleen pörssitetty tai laitettu tuollaiseen pörssiin hintaa, eikä olisi tehty tuollaista, mikä Nordic Pool, mikä tämä nyt olikaan, tällaista juttua tänne rakenneltu, niin eipä olisi oikeasti muuten tällaista hommaa ollut. Eikä tullut. Se ei aina välttämättä se kysynnän ja tarjonnan lakikaan välttämättä nyt ole ehkä se kaikista paras juttu tällaisissa kohtaa. Mutta joo, myönnän kyllä, että talous 80-luvun mentaliteetillä liikenteessä niin tällaista ei olisi tapahtunut. Kaikki vaan olisi pyörinyt niin kuin ennenkin vanhaa ja teollisuus hymyilisi ja kaikki hymyilisi ja saatas töpselistä sitä hyvää sähköä. Mutta joo, aurinkopaneeleita kun olisi varaa ostaa, niin tuohon katto täyteen sellaisia, se olisi ihan kiva. Se olisi ihan kiva ratkaisu sellainenkin. Kyllä se, että kesälläkään jonkunnäköistä sähköä tulee. Koska radiot taas? Radioita tulee heti, kun tulee sen verran taas lahjoituksia, että saadaan teostomaksut maksettua, niin sitten kyllä rupesi radiot soimaan. Ilmeisesti tuossa ainakin, jos ei muuta, niin teostovapaana tulee kyllä sitten jonkunnäköinen jakso, mutta siinä ei ehkä sitten kauheasti jaksa sitten kyllä mitään sellaista hirveän viihdelähetystä tehdä, että poliittisia lähetyksiä on tulossa 3 kuukautta ennen vaalipäivää. Pyritetään siihen, että onko se sitten tammi, helmi, maalis vai helmi, maalis, huhti, mikä se nyt sitten voisikaan olla, että en tiedä, onko varaa perinteistä uuden vuoden lähetystä järjestää, sitä en tiedä, mutta yritetään. Helsingin ula-asemahan loppui sitten, että sieltä loppui se paikka ja saa nähdä nyt saadaanko me sitten asemaa jonnekin. Tossahan se on vuosihuollossa tällä hetkellä sekin lähetin asema ja sittenhän semmoinen helppo systeemi, niin voidaan kannella sitä eteenpäin. Mutta hei, mukavaa, että te olette näin runsaslukuisesti taas täällä seurailemassa ja mukavaa, että te olette tullut seuraamaan mun mielipiteitä ja mukavaa, että teillä on ollut noin hyviä kinkkerejä, kiperiä kysymyksiä. On ollut mukava niihin vastailla ja mukava antaa teille vastauksia ja näin poispäin. Niin mennään tällä kuulkaas ihmiset ja kiitoksia tosiaan seurasta ja hyvästä aktiviteetista, mitä te olette tänne nyt antanut ja näin poispäin, niin muistakaa äänestää Pasi Viherraho eduskuntaan. Pasi Viherraho eduskuntaan ja teilläkin riittää hymyä päivästä toiseen. Valitse Pasi ja hymyile 4 vuotta. Hei hei!